taas se on täällä se kaikkien rakastama Kasper. Ei vaan kaikkien rakastama GTA. Mitä voin unohtaa meidän kanavan? Niin kaikkien rakastama Sketsofilm täällä. Nyt minä menen katsomaan, onko täällä hitto aurua. Ja GTA V-video tulee lähes joka sekunti, mutta miksipä ei ole viikonloppuja aikaa kuota? 100 miljoonaa vuotta ehkä. No ei ne niin paljon, mutta ihan sama mennä katsoa tuosta vaikka mulle uusi auto! Ja nyt kuten huomaatte, vai tärisit, koska se 100%. Eikö sitä vielä joku parempi, nyt se on tietokonetta vastaan, mutta jos mä otan sun kartta. No puhu nyt sinäkin, jota en mä... Ja jos kuulut taustaa, niin älkää välittäkö niin. Puhu nyt jotain. Niin joo, mun piti hakea täältä yksi auto ja sitä, että mitä sit se löytyy. Kato, toiset kaksi, mutta ei mulla tarvitse vetää niitä. Eikö oo tarvitse mennä tonne? Voit mennäkin. Eikö oo tarvitse jäädä tähän? Eikö oo tarvitse mennä tonne uimaan? Kattaa sitä piehdistellä. Niin. No niin, mä oon ihan hiljaa. Miten puhutaan molemmat? Ei. Mä puhutaan molemmat. Sä puhut sit yksin. Niin joo. Mun piti hakea se auto, kautta. Siinä on mun auto. No siinä vasta mun auto on. Vaikka se auto on muu. Täällä on mun työauto. Mitä ihmettä? Oot varastanut mun työauto. Sinäkin olet varastanut mun työauto. Hoho. Onks te kauhean hyvää? Ootte kauhean hyvää. Se on kauhean hyvä varastanut mun hyvää. Tähän on mun auto. Siinäkin oli yksi vahastelu mun auto. Älä paina pois. En mä painanut pois. Mä vaan aloitoin. Pelaaks mä nyt? Ei. Vai mä pelaat? Sä pelaa. Oli vaan kaksi. Mä olin sun sijainen. Älä nyt siihen sitä laittaa tänne. Anna! Älä hikoo sitä! Ei se miksikään, me tuon tästä pikku lentällisestä vaan. Ne maksoo, kun mä ostin tänne 5000, noin mä ostin tätä. No oikeesti. Sä ostit sen, sä varastit sen. Mä ostin. Käänsti. Ne ei tarvinnut maksaa, se maksoo 0 euroa. Minä nyt en laikkaa tästä näin, ei. Aikoinkohan mä tossa liikennesääntöjä rikoin muuten? Vitsi. Hyöty. Toista perhaa, mä oon aina niin hyvä. Mä vittuin jatkoon. Mä jään tänne jumittamaan. Jos en mä mene takas tonne hitsin ylös. Piip, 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 piip. Tää on helppo rikkoa toi aitoista. Onni, ja se oli hieno. En yhtään takakotti rikkoa. Eikä etuukotti. Ja nyt sitten voi mennä vähän. Kuuko rikki? Tosta ei muuten hieno syy.
kanavasta. Kaikki tilatkaa kanava. Tai mä tuun sun uniin. Tuun sun uniin. Muistakaa. Mä tuun sun uniin. Siis mä tuun! Meillä on jo yksi video laitettu, mutta yksi kataa vielä. Niin, ja tämän jälkeen tulee vielä yksi. Herran jestas! Tämän jälkeen vielä tulee 10. Ehkä ei tänään kaikkia 10. Ei, ei. Ja voitais vaihtaa sitten, jos me kerätään hakemaan, niin se pelikonsoliakin jossain kohtaa. Niin joo, ja me voidaan pelata toista liikkeen täältä. Se on vaan... No miksi sulla voi tehdä... Onks sulla tabletti? On mulla tabletti. Onko täällä? On. No, tee sillä toisella reikkaalle. Meillä on mulla 2 GTA:ta. Jää. Siis 3. Mut eiköhän tää video siis tästä, koska on mennyt jo 6 minsa. Eli tää on meidän pisin jakso ikinä. Hei hei! Ja huonoin! Moikka!